Tervetuloa tänne Unelma 2030 tapahtumaan. Meillä on täällä näin vieraana panelisteja ja meidän ilmastosoturit, jotka istuvat täällä. Täällä on Sanni, Iitu, Rasha, Liivi ja Miro. Nyt mulla on sitten kaikille teille kysymys. Miten aiotte taistella ilmastonmuutosta vastaan Ruovedellä? Tuolla näkyy Hinku-kunnat. Hinku on hiilineutraali kunta. Sen tavoitteena on saavuttaa hiilineutraali Pirkanmaa 2030 mennessä. Miksi Ruovesi ei ole mukana Hinkussa? Moi! Moi! No niin, morjes. Meillä on vielä vähän kesken täällä. No niin, ei se mitään. Me saatiin kuulla tästä, vaikka tässä lähellä asutaan, niin itsekin siis vähän aika sitten. Niin, en mäkään tiennyt, että tommonen retkeilypaikka edes on mahdollinen. Et en mä tiennyt tuon olemassaolosta. Niinpä. Eli mitä alueita siellä Riuttaskorvella ollaan hakkaamassa ja mitä siellä hakataan? No Riuttaskorvessa ollaan hakkaamassa tämmöistä valtion omistamaa virkistysmetsää, eli Riuttaskorven virkistysmetsä, joka on tarkoitettu virkistäytymiseen, ja siellä on valtion metsiä hallinnova metsähallitus hakkaamassa näitä vanhoja, noin 100-vuotiaita kuusimetsiä, joissa on huomattavaa arvokasta vanhojen metsien lajistoa ja myös uhanalaista lajistoa. Joo, no me nyt ollaan sinne perjantaina menossa yöksi sinne Riuttaskorven metsään, niin onko sulla tietoa siitä, että siellä olisi nyt hakkuita käynnissä? Ja jos on tietoa, niin että missä päin? Riuttaskorvessa ei tällä hetkellä pitäisi olla hakkuita. Metsähallitus on hakannut nyt ne kohteet, joihin heillä oli niin kuin lainausmerkeissä lupa. Eli tällä hetkellä siellä ei pitäisi olla niin kuin hakkuita, mutta hakkuusuunnitelmat on edelleen olemassa. Ja on hienoa, että menette sinne perjantaina. Sehän on parasta valvontaa, että siellä käydään katsomassa, että mahtaako se metsähallitus siellä hakata vai eikö. Kyllä näitäkin on nähty, että keskellä yötä viedään 3 hakkuukonetta jonnekin metsään, ettei vaan kukaan huomaisi. Miksi Riuttaskorpi on tärkeä? Se on puolivälissä Helvetinjärven ja Seitsemisen kansallispuistoja. Ja ekologisesti on tosi tärkeää, että nämä kansallispuistot, jotka on semmoisia lajistoytimiä, niin ne olisi mahdollisimman hyvin toisiinsa kytkeytyneet. Mutta ilman muuta myös se, että se on virkistyskäytössä, sinne on rakennettu polkuverkostoa, laavuja ja muuta löytyy, niin on totta kai nykyaikana oleellista, että ihmisillä olisi mahdollisuus päästä kosketuksiin myös aidon metsäluonnon kanssa. Vautsi. Siellä on joutseniakin tuolla toisella rannalla. Ei täällä näkyy täältä noin. Näkyy. Kato, noin 2 kohtasta olla. Täällä sieltä. Mitä tää? Hankkikaa huone. Miksi metsien suojelu on ylipäätänsä tärkeää ja mikä vaikutus sillä on ilmastonmuutoksen kannalta? No joo, siis yksi hyvä esimerkki on juuri tässä, että tässä on tämmöinen, sanoisin, että on vähintään 80-vuotias, voi olla yli 100-vuotiaskin mänty. Ja metsään jätettynä ne on pitkäikäisiä hiilivarastoja. Ja hakkuu on sellainen asia, että siinä suuri osa sit hiilestä vapautuu tosi lyhyessä ajassa ilmaan, niin lämmittää sitä, että metsän suojelu on silleen ilmastoteko, että se torjuu päästöjä. No, nostetaan ylös. Näyttää siitä, että päätettiin sitä aikaisemmin tälleen. Miten? Voi paska! Musta tuntuu, että tätä olisi pitänyt kastata jotenkin eri lailla. Kuuluuko se näyttää tältä? Kuuluu. Kuuluuko? Tääkin lähti irti. Siis ne hajoaa nää lenksut täällä. Tää niinku... Toi teltta hajoaa käsiin. Hei, mennään kuvaa Miron telttaa. Tässä se on. Tässä on paras se, että mä rakensin sitä 3 minuutissa. Se näytti paljon isommalta silloin, kun sä et ollut siinä vieressä. Mitä toimia täällä Riuttaskorvella on tehty, että on saatu hakkuita alueellisesti jäihin?
Me on ihan, sanotaanko, että neuvoteltu Metsähallituksen ton hakkaajan kanssa ja sen niin kuin tuloksena niin toistaiseksi on saatu useita kymmeniä hehtaareita hakkuita toistaiseksi jäämään rauhaan, mutta toisaalta sitten niin mitään niin kuin lopullista päätöstä se Metsähallitus ei ole pystynyt tekemään. Mä luulen, että ne on vähän varuillaan tämän kanssa silleen, että ne ymmärtää juuri tällä hetkellä olla hakkaamatta niitä kaikkein hienompia kohteita täällä, mutta hakkuu uhka tässä niin kuin säilyy. Me haluttaisiin tietää, että miksi siellä hakataan. No se onkin hyvä kysymys, että minkä takia valtion pitää niitä hakata. Sitä pitää varmaan kysyä Metsähallitukselta. Sitä varmaan, että miksi hakataan, niin pitäisi kysyä sit hakkaajalta, eli toi Metsähallitus. Me ollaan kysytty Metsähallitusta haastatteluun, mutta he eivät ole suostuneet. Niin, joo, mitä veikkaat, että mikä tähän on johtanut? No se on kyllä aika jännä. Kyllä, onkohan teidän projekti sitten Metsähallitukselle liian jotenkin luonnonsuojelumyönteinen tai pelottaako Metsähallitusta, että heidän hakkuusuunnitelmansa tulee jotenkin negatiivisessa valossa sitten esiin? En tiedä. Mitä se tarkoittaa, että meidän yhteisiä metsiä hallinnoiva taho kieltäytyy vastaamasta kysymyksiin? Viittaa kyllä minusta sitten siihen, että argumentteja on aika vähän. Siellä on laskettu, että tullaan nolaamaan itsensä, jos tulee tänne puhumaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Mä en tiedä millainen tämä valaistus on, mutta... Hyvää yötä. Miten me saadaan kaikki kuvaa? Hyvää yötä. Söpöä. Minkälaisia toimia on tehty, että on saatu näitä hakkuita jäihin? Paras tapa on tietysti se, että ne saadaan etukäteen jäihin, eli päästään käsiksi niihin suunnitelmiin ja voidaan sitten kommentoida niitä suunnitelmia jo siinä vaiheessa ennen kuin mitään on hakattu. Sitten tietysti välillä tilanteet kärjistyy siihen pisteeseen, että siellä hakkuu työmaalla sitten pysäytetään ne koneet. Olen kahlinnut itseni metsäkoneeseen Talaskankaalla Pohjois-Savossa, missä alkoi isot hakkuut. Siinä oli paikallisia ihmisiä, mitkä halusi pitää sen tiettömänä ja hakkaamattomana. Ja sitten ne pyysi luonnonsuojelijoilta apua. This group has come from all over Europe to share their concern. The forests of Talaskangas are too precious to be destroyed for the sake of a few tons of paper. Metsähallitus oli tehnyt tiesulun. Ne oli jättäneet metsäkoneen semmoiselle sillalle puron kohdalle, että nyt ette pääse osoittaa mieltä sinne hakkuaukolle. Mutta kun me kahliuduttiin siihen koneeseen, niin eihän he sitten itsekään sinne päässeet. Ostettiin lisää aikaa ja huomiota ja sehän on yksi esimerkki tämä Talaskangas. Siellä on nykyään siis 4000 hehtaarin suojelualue ja silloin se oli meininki hakata kuitenkin kaikkia. Kymmenkunta vuotta sitten tuli tämmöinen kansaisomaisuusturvaan suojeluesitys ympäristöjärjestöiltä. Siinä oli valtion kohteita ympäri Suomen ja Metsähallitus sitten halusi järjestää näille kohteille tämmöisen maastokäynnin, että mennään sinne katsomaan, onko siellä mukaan jotain arvoja. Käveltiin sitten yhdellä kohteella, mikä oli nauhoitettu jo avohakkuisiin. Metsähallituksen edustaja sanoi, että kyllähän tämän voisi suojella, jos vielä olisi se aihki. Aihkihan on tämmöinen ikivanha mänty. Mä sitten satuin tietämään, että siellä muutaman 10 metrin päässä on yksi aihki, kun mä olin käynyt sillä kohteella. Ja kävelytin sen porukan siihen seuraavaksi ja kysyin, että no niin, nytkö tämä metsä sitten suojellaan? Ja niinhän siinä kävi. Nyt se on nykyään suojelualue sen takia, että sieltä metsästä löytyi aihki. Ja Metsähallituksen edustaja meni lupaamaan, että silloin se suojellaan. Metsätalous ja metsäteollisuus, niin kyllä ne jauhaa jokaisen kalikan, mikä ne saa rauhassa jauhaa. Metsähallitukselle olisi mieluisinta, että asiat saisi jatkua niin kuin ne itse haluaa. Mutta kun tämä on niin valtion metsä, niin meillä kaikilla on oikeus olla tästä jotain mieltä. Mä en lainkaan usko, että enemmistö haluaisi avohakata virkistysmetsän. Mutta kun sitä ei kysytä keneltäkään, vaan virkamiehet tekee sen tavallaan salassa suurelta yleisöltä. Ihmisten pitäisi tietää, että asioihin voi vaikuttaa, niille voi tehdä jotain.
Kiitos tosi paljon, että sä suostuit tähän haastatteluun. Olisiko munkin pitänyt kieltäytyä, kun mä en tiennyt, että Metsähallitus on kieltäytynyt. Ei, minä ja myös niin kuin meidän luonnonmetsätyöryhmä, missä tällä hetkellä toimin, niin me pelataan täysin avoimin kortein joka suuntaan ja meillä ei ole niin kuin mitään salattavaa. Kyllä se kaikki salattava on siellä toisella puolella, niin kuin nytkin tässä huomattiin. Että me voidaan kyllä kertoa meidän toiminnasta ja meidän kohteesta ihan avoimesti, mutta ilmeisesti kaikki ei sitten pysty siihen.